Hello, everybody. Everybody say hello. And good night and good evening. Joo, ajattelin. Tämä alkaa olla vähän kylmä. Tai yllättää. Joo, se on vielä täysi kuu, full moon. Niin ajattelin tehdä tällaisen lyhykäisen parempaan päin episodin. Olisikohan tää nyt 4, 5, 4, 6. En muista numeroa. Mutta joo. Niin. Huomenna tulee treenivideo. Lupaa. Ja varmasti huomenna käyn hommaamassa itselläni koneen. Saan editoitua myös vanhahkonkin videon ulos sen parin kuukauden takaisen. Mutta sen saan kanssa purkkiin. Jos kiva. Ja huomenna tuun päräyttämään jotain niin erilaista reenihommaa, kuvamatsku juttu, someen, tulette näkemään, niin vittu, tulin hakemaan omenoita. Jokaisessa on toukkia, ihan paskoja omenoita. Eikö täällä ole yhtään hyvää ampua meitä? Mitä paskaa näissä on? Good boy. Hyvin. Hyvin. Se nyt oikeesti on hyvä omena. Noni. Let's go. Pöydin näet teidän. 3-4 mä poimin. Kerävällä aika hyvät omenapuut. One night. Enää tämän yön jälkeen. Yksi yö ja pääsen uuteen asuntoon. Sitten täytyisi hakea uusi sänky. Mutta no way. Ostan siinä vuodessa sohva. Koska tulemme muuttamaan naiseni kanssa vielä yhteen, niin hänellä on sänky, lienee, ei mitään järkeä ostaa. Hän mikä on outoa tässä asunnossa, niin mä muutan. Ja se, että siellä on toi sauna on makuuhuoneen tiloissa. Ja parveke. What the fuck? No. Kyllä se on tottu. Mä tekisin siitä makkarista. Hetkeks vähän niinku semmosia elokuva pelihuoneen. Omais kotiteatterit ja hyvän töllön sinne ja se on aika jees. Ja sitten ei pitäis olkkaris ollenkaan töllöä. Ei tulis katottua siinä. Mä sit kun haluu kattoo leffa, mulla ei oo nyt niinku mä en edes katon nykyään enää.
telkkari juuri lainkaan. Mikä on todella vitun outoa musta. Se oli kuin kiroilen, mutta se on todellakin outoa musta, koska mulla on ollut aina semmonen sohvaperuna, että meillä on sit sellaisessa hakeekin sohvaperunoihin. Mutta se sit jäi. Joo. Nyt mä kelasin käydä vähän syötämään. Ja mulla on kummitellut 2 päivää, vaikka mä oon nähnyt leffan. Niin mulla on kummitellut jo 2 päivää mielessä veljeni vartijaleffan kansi. Mulla on jotenkin koko aika niinku niinku tulee semmonen ihan kuin joku antais niinku semmoset niinku käskyä, et osta se leffa. Ja miksi mä ostan se. Tuossa silloin kun mä katsoin se ekan kerran, niin mä jotenkin mä en pystynyt keskittyä siihen. Nyt mä aion. Työskentää mäkiautokaistalla. Se mitään hyviä tarjouksia. Huomenna on syöt kuvaukset. Kyllä vähän tekis mieli ostaa joku tankkaussetti. Niin saisi lihaksia pienen paineen. Grand Big Mac. Glass of chicken bacon. No way. Nyt tekis mieli. Ei. No. En osta. Mä teen silleen, että mikä kaupasta ostaa vähän kananmunia, kalkkunen jauhelihaa, vähän siihen riisiin. Mä vedän sen. Siinä on mulle tsiitti. Hiilari ei tee mitään muuta kuin pierittää vittu. Joo. Jee. Joo, lähdetään tsiigaan, mitä meikäläinen ostaa. No niin, ollaan Brismassa. Siitä se lähtee, veljeni vartija. Boom. Täällä olisi Dead Wish, väkivallan vihollisesta uusi versio. Sekin tekis mieli ostaa, mutta en tiiä. Et tulee niin, mulla on nyt leffapalvelimia käytössä, niin kotimaiset leffat on vaan sellaiset tietyt leffat, että ne kyllä haluu itselleen, jos ne on helvetin hyviä. Koska ne ei tule ole kauhean pitkään noissa leffapalvelimillä yleensä. Sit just toi Blade Runneri mä oon halunnut nähdä. En oo kattonut vielä, mutta varmaan hyvä. Den of Tides. Gerard Butlerinkin pätkä. Varmaan hyvä, mutta tulee varmaan leffapalveli meille jossain vaiheessa. Jos on täällä paljon muuta kivaa. Esim. Logan Lucky. Mikä on
Ihana, romanttinen. Mikä? Killing Counter. No hei, hyvää päivää. Vittu, tän mä ostan. Vittu, uusi arskan leffa. Terve. Tää lähtee niinku vittu niin tonne. Mä en tiedä, että toi on julkaistu, mitä vittua. Joo. Yeah. Toi oli kyllä niinku, toi tuli niin puun takaa toi leffa kyllä. Kyllä, kyllä. Smoota. Mitäs muuta? Mä oon taas syötävää. Mä just kattelen tos noin, et... Kättekää. Pikmyy. Kattelen tos just, et sais... Ruokaa. Kun toi junakin tulee vasta tunnin päästä. Pillun persi. Apple TV. Miksi ei ole Applen tietokoneita? Kerro minulle. Haluaisin Applen tietokoneen. Nyt voi kyllä sanoa, että tuli ostettua hyvät setit. Hyvät zendit. Zembalot. Ei sieltä näe, mitä siellä on. Mutta heitetään säkin tavarat pöydälle, kun pääsen kotiin. Näette, mitä olen ostanut. Ei ollut tarkoitus tankata, mutta mä meinasin viime lauantaina tankkaa, mutta en tankannut. Tankataan sitten nytte. Huomenna semmoinen kuvaussessiot. Ja niihin on ihan hyvä, kun saa vähän painetta lihaksiin. Oi oi. Vetäisin just tossa brodepatukan hetki sitten ja... Mä en tiedä, mä oon vissiin tolle omenalle jollain tavalla allerginen. Heti niitä omenoita syönnin jälkeen, niin... Musta tuntuu siltä, että mä voisin repiä mun koko kurku irti ja alkoi saman tien niinku... kutittaa ihan helvetisti kaulaa ja naamaa. Minä en tiedä häntä. Kohta mä ajattelin syödä Snickersin. En oo karkkiikaan. Ei tullu naposteltu. Vai itse asiassa... yli viikko sitten. Silloin viimeksi. Mutta joo. Nytten menen junaan. Mä nostin nää Snickersia. Ja odotan, että pääsen kotiin katsomaan veljeni vartijan, tai Kid Carter. Kid Carter. Katsotaan. Kid Carter. Tätä lukee takakannassa. Hunter Schwarzenegger, maailman paras palkkamurhaaja, on urallaan onnistunut saa suututtamaan monia kollegoita. Nyt joukko omalaatuisia tappajia päättää yhdistyä eliminoida Carterin päästäkseen kunniakkaasti
kuninkaan paikalla, mutta Hunterin tappaminen ei olekaan niin yksinkertainen. Sitä varsinkin kun tuntuu olevan koko ajan askeleen edellä. Kyllä tää voi olla aika hurja läjähdys. Tätä mä nyt ymmärrän, että mikä tässä velinen vartijassa on. Mä oon kiahtunut. Miksi mä tän halusin ostaa? En ymmärrä. Se Cheekistä on tykkäartistina, ei siinä niinku mitään, mutta... Onko tää sitten niinku... jotain ekstraa muuta sen sellaista? En tiedä. Mutta joo. Nyt mä näytän teille, mitkä on oikeesti pirun hyviä. Lakritsi aatelit. Jos tuntuu, että mulla ei osaa näistä, mitä mä tuun näyttää himmosta, mitä mulla on täällä. Kauppakassissa tulee olemaan, niin... ei salee. Ole enää näytettävissä. Vittu ärsyttää toi kaula ihan vitusti se, että on mennessä. Ei enää oo mennä. Sanokin mun pitää syödä ne matkalle, että mä oikeesti saan tää kaiken syötyä. No niin! Katsotaan mitä säkistäni löytyy. Ratasessarit. Joo. Tätähän löytyy veljeni vartijat elokuva. Killing Counter. Tyhjä croissanttipussi. Vedin 3 croissanttia tossa. Sitten sieltä löytyy vähän munia. Sitten kauranmaitoa. Tyhjä rodeopullo. Sitten vähän totani herkullista ja vanukasta riisipuuroa, vanukasta taateleita, mitä olen syönyt puolet, kurkkua, kurkut ovat tuhonneita, tuhottuja, sitten salaatti, noita fetoja, mä en niitä nyt syö tänään, suklaata, sitten on syöty osa, sitten öglyde möglyde jäätölö, chogo tietenkin, purkumia. Sitten mureita härkää. Sitten vähän jauhelihaa. Ja kananpojan paisti jauhelihaa. Sitruunaa ruokasoodalle.
sitten puolukoita ja rodeoa ja vanukasta. Siinähän ne on. Näistä mä tuun syömään jäätelön, vanukkaat, suklaan, riisipuuron, tön jonkun tommosen kiisselit, sydämin, taatelit. Siinä ne onkin. Ja muret härkää tuun syömään. En muuta enää tälle illalle. Nyt kun on laskenut kalorit, niin tän illan aikana tunnin sisään on syönyt yli 2000 kaloria. Katsotaan paljon näistä tulee. Mut kokonaisuudessa sit kun laskee kaikki, niin mä oon syönyt varmaan 10 000. Mutta laitetaan nämä jääkaappiin ja aletaan katsomaan Get Carter! Yeah boy! Itse asiassa Killing Carter! Hunter! Let's do it right now! Let's do it right now! Ja taateleita. Sitten olisi herkkupalat tuhottaen. Mä katsotaan näitä Killing Carterin. Täällä on tyttöystävän vaan yhden. Mä katon. Katon ton tota niin. Veljeni vartija. Veljeni vartija. Riisipuuroa. Miltä maistuu? Riisipuurosta tulee 300 kaloria. Se on empty. Sitten mennään manukkaan pariin. Niin kuin tiikeri tekis. Sieltä tulee kohta kova leffa. Leffoihin. Christopher Robbins. Risto Reipas. Ite dikkaa. Piirretysti ihan hemmetisti ja on kyllä pakko nähdä. Nähdä tuo kyseinen elokuva. Lähettekö te mut Nalle puhuu ihan legenda. Mulle muumitkin jää taka-alalle, jos on kyse Nalle puhista. Tuo on oikeesti semmonen fiilis, että mä oon vissiin pikkasen yliväsynyt tai jotain, koska mitä tohon videoruutuun chiikaa, kun vetelee näitä herkkuja, niin näyttää niin helvetin väsyneen näköiseltä.
Paljon tästä tulee kaloreita? 172. Ei tästä tule kuin 344 kaloria. 600. Niin se on... Plus 6. 344 plus 300. 644. Kyllä! Sitten kalkkuna. Tästä ei tule kuin parisataa. Ei edes parisataa. Ja miksi mä sanon kalkkuna? Vittu, tää on härkää. Vittu, tämä mitään kalkkunaa ole. Niinku... Mun puolukat... Mitkä mä olin muuttanut mustikoiksi. Mä en ymmärrä, mitä mä voin sanoa videolla. Missä mä kerron, mitä ainesosia tulee. Ja tarkoitan puolukoita, niin ne onkin mustikoita. Aika kova jätkä mä oon, vittu. Muuttaa puolukatkin, vittu, mustikois. Kyllä. Kyllä. Eli tästä tulee kaloreita sitten. Pes. 165. Eli 65 plus. Mm. 644. Mm. 7. 2809, kun sen verran. Mä kyllä vedän tähän loppuun, mä lasken paljon nää kalorit tekee. Kaiken kaikkiaan. Suklaassa 542 kaloria. Tosta mä oon laskenut 40 grammaa pois. Ja kyllä mä eikkaan, että taas tulee tässä työtankkailussa kuin 4 tonnia kaloreista. Ei nyt ihan. Nyt tuo maistu suklaaharunen paskalla.
Tästä oli kyllä niin kuin sanoa ihan suoraan, kun on nyt syönyt niin kuin oikeasti terveyssuklaat. Niin... Kyllä mä sanon, niin kuin vaikka ruohonjuuressa on saanut niin suklaa sydämeitä, niin on ollut 10 kertaa parempi kuin nää. Nyt perseereikkä rempoa. Pannaanko kottaa vittu? Paljon tässä on? Kaloreet melkein 300. It's the fucking done. Ja nyt lasketaan. Ja nyt lasketaan.